Aika ihanaa ajella pitkin Tampereen katuja näin tässä juhannuksen tienoilla, kun ei ole paljon yhtään liikennettä täällä, että varmasti vielä väheneekin tästä tää porukka. Mitähän kello mahtaa olla, kai se on jotain 8 pintaa, aurinko paistaa oikein makosasti, ollaan kaverin kanssa tässä vähän testailemassa näitä supersokoja. Kaveri ajaa tosiaan sillä Cafe Racer-tyylisellä pyörällä, mä ajelen tällä valkoisella. Tää on TS-malli ja toi toinen on TC-malli. Se on se vähän astetta tehokkaampi. Mut aika lailla samalla tavalla nää käyttäytyy täällä kaupungissa. Siinä on ehkä astetta toki parempi ulkonäkö, mut myös se penkki on vähän ehkä mukavampi kuin tässä. Mut kyllä näin nyt täällä menee. Akku alkaa käymään, tai se ykkösakku alkaa käymään tässä vähin, että 24% on tässä vielä latausta jäljellä tästä valkoisessa. Niin täytyy kohta puolin vaihtaa sitten se toinen akku kiinni. Eli täällä löytyy 2 akkua, niin sitten kun varaus laskee liian matalalle, niin sit pystyy vaan vaihtamaan akkua. Ja tää on hauskaa, ihmiset täällä vaan nauttii kesästä ja me voidaan ihan rauhassa kaverin kanssa pärräillä. Ei häiritse varmasti ketään täällä tyhjillä kaduilla, kun näistä ei edes lähde ääntä näistä vehkeistä. Hyvää markkinointia ainakin näille pyörille ajaa täällä, kun jonkin verran täällä kuitenkin porukkaa liikkuu ja varmasti herättää mielenkiinnon, että mitä ihmettä näistä vehkeistä ei lähde yhtään ääntä. Näin pienessä nopeudessa ei edes niinku lähde pyörien pyörimistä, rengasmelua ei synny. Mutta se on se ongelma vaan, että kun porukka ei kuule, että täällä menee yhtään ketään. Harva autoilija tuskin liikenteessä vielä äkkää, että nää on sähkömupoja, kun ajaa auton sisään, niin muutenkaan välttämättä mupon pärinen kuulu, mutta kyllä täällä ne ihmiset, ketä vielä täällä kaupungilla seikkailee, niin kyllä ne kääntyy aina vähän katsomaan, että mikä tossa menee.